Testipenkki täällä taas jatkaa testailua. Tänään katsotaan, miten Huskun saa vaihdettua uudet terät. Kun aloitat työn, niin pysäytä leikkuri ja sammuta virta pääkytkimestä. Periaatteessa vaihtoon ei tarvita muita työkaluja kuin sopiva tähtipäinen ruuvimeisseli. Suosittelen kuitenkin käyttämään myös käsineitä ja suoja-alustaa. Se helpottaa laitteen kanssa työskentelyä. Pehmeä harja tai pensselipuhdistukseen. Kohdista kulutuslevyn reikä terän kanssa ja ruuvaa terää irti. Magneettinen ruuvimeisselin pää helpottaa huomattavasti työskentelyä. Itse tässä käännän vain terän ympäri, koska kunto on vielä kohtuullinen. Kun vaihdat uudet terät, niin muista myös vaihtaa terien mukana tulevat uudet ruuvit. Toista operaatio kahdelle muulle terälle ja varmista ruuvien kunnollinen kiinnitys. Koko operaation tekemiseen menee noin 10–15 minuuttia. Kytke virta takaisin pääkytkimestä. Sen jälkeen syötä PIN-koodi ja valitse Start. Luukun sulkemisen jälkeen leikkuri lähtee taas pitämään ruohikon täydellisenä.